Minkälaisia vaivoja akupunktiolla voidaan hoitaa? Akupunktio on sellainen hoitokokemus ja kokonaisuus, johon liittyy vahvasti kohtaamisvaikutus. Eli periaatteessa semmoisella voi vaikuttaa mihin tahansa. Lähinnä kiputiloja hoidetaan. Mutta on muutamia asioita, mihin se ei varmastikaan tehoa, kuten nivelreuma, astma, tupakka, vierotus, unihäiriö, tinnitus, laihdutus, kaikkia tämmöisiä juttuja. Mutta se on kevyt, miellyttävä hoitokokemus, jonka kohtaamisvaikutus on iso. Eihän se kaikille ollenkaan tehoa, mutta koittamisen väärtti kiputiloissa.